Ilta. Mä sanon kerran vielä täältä luolasta, että ilta, ilta. Joo. Siinä on muuten päksit nyt päivitetty. 3, 4, 5. Tuossa on tämmönen niinku salakku. Siinä on 2 päksiä. Tuosta se lähtee niinku salakkomukka. Se on 3 isompaa päksiä ja sitten 1 koukkupäksiä. Näin, eli se tuossa on vielä lisää päksiä, jos tarvii täältä, mutta mulla pitäisi nyt olla semmonen 50 eri väriä jikeistä, että kaikki mahdolliset. Tuossa on vielä muuten 2 pientä päksiä ja sitten niin noissa ostin tuota pienempiä jikiä, tuota vähän mikro. Mutta niillä lähdetään 50 värillä suunnilleen liikenteessä, siinä ottaa vapaat rivissä, kun veljekset konsanna. Siinä on 7 vappoa nyt. 7 vapaa. Siellähän yhdessä roikkuu tuo Mikadon Magna. Se on semmoinen 25 rammanen tämä Magna. Magna, että se on muuten kuhallekin hyvä. Hyvä homma. Ja tuosta me kopauttaa sitten tuo Airflow-settihän, se lähtee sitten merikarville mukkaperi. Eihän sinne periaatteessa tarvii mukkais otto mitta, että siellähän on samoja settejä sillä niillä käytössä, että tuota katson nyt. Sitähän joku ihmetteli, että oli niitä kahluvehkeitä laitoin, että näytin, että se on paljon, että eihän kukka osta sen hintaisia, niin eikö kukka osta sen hintaisia. Minähän ne omiin silmin tuossa työssä, niin paljonko ihmiset laittaa niin kalastusharrastuksen raho, niin minä, että se on pintaraapasu se, että 800 € laitettaisiin johonkin tuota kahluvua, että se on niin pintaraapasu, että ihmiset tilaa semmoisia 1000 € kalastuspukuja, metästyspukuja, että tuota, ihmiset laittaa helvetisti rahaa kalastusharrastuksessa, että siinä ei niinku mikään lamaa näy missään nimessä, että jossain lamaassa on Suomi, että kyllä sen verran harrastus, mutta ja se, eihän siinä mitään vikkoa, että se on terve harrastus ja metästys ja kalastus ja tuota, mieluummin semmoisia rahoja, kun siellä baarissa istuttaa joka viikon loppuun ja ryystetään rahat kurkusta alas, että tuota, kyllä se kannattaa tuota, kalastukseen vai ja metästykseen. Ja tuota, itse en kyllä alkoholi, niin en laita sitä rahaa, että varsinkin kun sitä perhettä on, niin lapselle pitää antaa terve ja semmoinen raitis lapsuus, että minä olen raitis. Pottukara on raitis mies nyt. Minä olen tähän ikkeen mennessä kyllä kerennyt muutaman kaljatilöidenkin kipata, että ne ajat on sitä taakse jäänyttä elämätä ja tuota, ei sitä ole mitään hyötyä niin sanotusti järeellistä, että mieluummin minä laitan sen rahat siihen nimenomaan siihen kalastukseen. Mutta ei kai siinä se kun haluaa laittaa, saakko sen ryypätäkin minun puolesta. Huomenna minä haluan lisää sitten näitä kalamittoja, näitä tullut sitten kaupan pielisessä tuossa. Ja tarroja tietenkin haluan lisää kanssa ja tuota. Ja minkä takia me laitetaan näitä niinku kaupan pielisessä, nämähän ei ole missään nimessä meille ilmaisia nämä kalamitat, että nämä on tehty ihan kunnon materiaalista. Ja nämä ei ole mistään semmoista liuru tarra tehty tämmöistä liurusta, että tämä kun painossa se on paikalla, niin se pystyy siinä kanssa. Tämä ei ole semmoista niin sanottua ohutta, semmoista liurua, ja me maksetaan noista ihan, siksi me laitettankin niitä kaupan pielistä, että jos me ilmaisessa niitä ruvettaisiin jakaamaan, niin me suottaisiin jakkoon niitä niin paljon, että tuota, ei niinku resurssit riittäisi siihen hommaan. Mutta näin tämmöistä pientä iltatuumailua. Tuumailua ja tota, pitää lähteä tuosta sisälle pikkuhiljaa ja näin mikkästi. Tuossa pillun pieleen. Illan mitta. Jokuhan kysyy, mutta jotka sun pillua. No minähän sun pillua, milloin minä haluan. Että, tuota, minä ihan turhoon naimisiin on mennyt, että silloin kun ollaan naimisissa, niin silloin saa pimppiä, milloin haluaa. Ei sitä tarvii kato ehtiä, että tuota, ne reisut on tehty, että on etityjä.
oltu välillä vaikka missä. Nyt ei tarvi ehtiä, kun voi kotona laskeutua suoraan telineille niin sanotusti. Mutta lopetellaan näin kuvia tunnelle.